Lähtö numero 6, 44, Mika Salokorpi, Lapuan urheiluautolla, toimii Hannu Sippola, numero 45, Tuomas Kroholm, Hokajoen moottorikerrokanta urheiluautolla, tilamettiin Fiat, numero 46, Joni Antina, Hokastolan urheiluautolla, Tituperä Racing, H47, Markus Hautala, Hautalahti, Lappajärven urheiluautolla, Raato Peppi, numero 48, Timo Koljon, Vesano urheiluautolla, Moisio Koretti, 50, Arto Ahmenko, Tiivijärven urheiluautolla, Tuuli Puhelanta, ja tähän pakenee kyllä nyt. Koljosen Timo on todella hienosti, mutta yli lähtee myöskin Tuomas Kroholm, Honkajoen moottorikerrokanta urheiluautolla tuolla kilometriin Fiatilla. Kumpi vetää pitemmän korren tuossa kiinnityskisassa, siellä menee Koljonen pikkusen pitkäksi ja se tietää sitä, että 4-5 Kroholmin. Tuomas ottaa tuon ykköspaikan ja todella hienosti Antinaho Joni tuo tuota vuotia siinä on kakkosena ja on nyt jo ykkösenä, eli luitahtaa siinä kun varkain tuonne ykköspaikalle, eli Antinaho Joni tulee todella näkisti hyvässä motos siellä taustajoukkoina hänelle ja nyt siellä yrittää sitten kovasti Koljosen Timo parannella asetti ja nousee kakkoseksi. Koljonen nousee tuolla musta kuumalla ajokilla kakkoseksi ja vauhdikkaasti hyppii vähän kuin Aro Pupu tuossa pääsuoralle tullessa, eli ottaa sitten jonkun näköisiä paukkuja. Antinaho Joni tuo todella hienosti ajokkiaan, eli näin Antinaho on siinä 3-7 siinä ykköspaikalla ja tosiaan sitten 4-8 laskee kakkosena, eli tuo Koljosen Timo Vesantolainen auto on siellä kannut jätehuolto Vesannon kuljetus Moisio Fores, Porokka Foren ja Työjörki Korjaamo Matti Leena Susanna, Anniina Emilia Anne on siellä taustajoukkoina Tuomas Kroholm Honkajoen kaveri. Myöskin todella hienosti siellä kuvioissa mukana Hilamet, Hakkot, Jouko, Tuspa ja Jermu ja näin siitä menee Antinaho ja Koljonen suoraan sen finaaliin sitten 4-5 Kroholmin Tuomas ja oliko se 4-7 Hautalainen Markus Lappajärven urheiluautolla tuolla Raato Pemmillä. No niin, näin siellä turvallippu laskee. Antinaho, Hautala, Sissala, Saarinen, Jokisuu, Löytänä, Karstula, Härmä, Härmä, Jurva, Evijärvi, Tekerjoki, eli se Huurainen, Mänttä, Akseli siellä, ja nyt mennään kyllä niin rikkumattomana rintamana, rintaita latuu siellä. Antinaho ei anna tuumaakaan periksi ja pitää kyllä niin tiukasti kaksinkäsiin hammasta purren ratista kiinni, että ettei pettele minua tästä paina yhtään mihinkään. Sissala tunne laskee siinä kakkospainolla. Sissalalla on kyllä tuuku ja härnääkö Antinahoa ulos. Antinaho on kyllä sen verran kokenut kettu tällä radalla, että ei varmasti jätä rakoa auki. Tulee kyllä niin nuolemalla ja siellä taas sitten ne 3-3 siihen Saarisen Vesa nousee. Sissalan ohi, nyt Sissala kulttaa, yrittää lähteä ulkoa kiertämään ja kinterrymistellään ja siinä kärsii autolla nyt ihan täysin tuosta rymistelystä. Mies siellä tahattomasti silmät suitsi rekkaana miettii, että kun toiset vetävät raon kiinni, kylki kyljessä kiinni ja tulevat eteen, niin hän joutuu sitten jäämään tuohon maalisuoralle ja näin siellä sitten 6-1 yrittää kovasti löytää Kimmo Paranella asemiaan. Sissala menee tuonne penkkaan tuolla ennen tuota keskisuveroa. 4-6 Antinaho Joni laskee ykköspaikallaan kakkoseksi ja nousee sieltä numero 6 löytää Kimmo Pengerjoen urheiluautoilijoita edustava kaveri eli Antinaho ykkösenä. Kakkosena tulee sieltä nyt sitten numero 6 kolmantena numero 3-3, eli Saarisen Vesa. Tiukkaa taistelua, todella tiukkaa taistelua. Kroholmin toimesta sinne vielä omalle paikalle. Sen jälkeen meillä A-finaali valmis 3 kierrosta. Koljonen, Ylinen, Antinaho, Mäkelä, Krook, nimenomaan Jukka Krook. Sitten Kroholmin Tuomas ja Ketomäen Esa. Kuka poppaa viivalta parhaiten turvallisu alas? Lähettäjän käsi ylös. Aurelin puheenjohtaja, ja sitten lähdetään. Ja näin sieltä lähtee numero 5, 4, 5,
Marko todella hienosti. Marko taittaa ykkösen tuonne tasaran jälkeiseen kaatteeseen. Nyt siellä rymistellään Marko ja Kroholm ottavat pikkusen yhteen. Ja Koljonen leveä hymyhuudella siirtyy ykköspaikalle. Koljosen kimppa näkee, että ahaa, siellä on nyt sopivasti rako auki. Ja Antin Aho tulee kyllä todella valtavan hienosti tuolla Pituperä Racing Forumilla. On kakkosena. Mies jäi lähdössä jonkun verran. Nousi jo kakkospaikalle. Hyvät fotot siellä taustalla. Ja kyllähän siellä erittäin hienosti Ketonen Esa myöskin Hondalla laskee menemään. Jälkeiseen kaarteeseen kolme kierrosta, kaksi vielä jäljellä, puolitoista itse asiassa. Erittäin hienosti Antin Aho Joni tulee tuolla keltaisella ajokillaan sieltä Kituperä Racing Fordilla. Laskee kakkosena sitten numero 16, siinä on Kruukin Jukka. Jälsäsen urheilu on tuolla Citroen Xaralla kolmas paikalla ja häntä härnää melkeinpä peruskarvoissa kiinni. Ajelleen tuo Ketomäen Esa tuolla tuulen nopealla Hondalla. Koljonen lähtee viimeisenä. Elikkä todella mukavasti tässä ollaan kuitenkin saatu tätä rataa kunnosteltua ja se tästä tamppaantuu ja paranee sinne, pannaan lisää maata ja jyrätään ja työnnetään ja manataan ja hierotaan ja silitetään ja haravoidaan ja tehdään kaiken näköisiä kommentteja. Kun Koljosen Timo tulee ykkösenä. Koljosen Timo vähän savuttavalla autolla on ottamassa siitä tämän viispiikkinen IM-kilpailun. Kruuk neljäntenä, sitten oli siellä 3-6, Mäkelän Jonne 5-4, Ylisen Marko 4-5, Kruuk 4-5, anteeksi, Kroholm oli tuo seuraava kuljettaja. Eli nyt arvoisa yleisö, hyvät naiset, hyvät herrat, pidetään semmonen pieni tauko, syödään makkarat, kaffeet, limpparit, pyttipannut ja sieltä löytyy myöskin sitten lapsille mieluinen paikka, tuo Karkki Erkin myyntipaikka, sinne vaan sitten sinne siistiin pari jonoon tai vaikka neljä jonoon ostoksille ja sinne voi sitten parasta suoraan tuonne semifinaalilähtöihin. Muut hakevat vauhtia sitten noista kahdesta keräilyerää lähdöstä. Kaikki alkaa olla valmiina siellä lähtöpaikalla. Turvalippu alas lähettäjällä, vasen käsi ylös. Kilpailijoiden huomio itse lippuun lattaa ja sitten lähdettiin. Ja sieltä lähtee numeriin. Antin Aho Joni todella hienosti. Auto on saatu siinä ehjättyä. Siinä taisi vähän pyörättää. Eli taka-akseli näyttää vähän sinne sun tänne, mutta nyt siellä on saatu hommat hanskaa ja näin numero 37, toinen Antin Aho Jani siinä menee sitten kakkospaikalla. Liekkopojat sukua keskenään, en tiedä Ketomäen Esa on siinä kolmantena ja sitten Siekkisen Veini laskee siellä neljäntenä menemään. Ketomäki yrittää kovasti Antin Ahosta ohi, lähtee sieltä ulkoa roikottamaan, tietää, että kun tuohon pääsee ulos tuohon keskialueelle ja sitten kun se tänne maalisuoralle tullessa kivertyy vasemmalle, niin siinä on silloin kun rinnakkain mennään, niin todella hienossa Antin Aho. Joni antaa nyt kyllä semmoista näytösluontoista menoa mukavasti tuossa, eli tuntuu, että siellä ei paljon muuta kuin varttikaasulla vasta mennään. Hienosti nousee Ketomäen Esa tosiaan sinne kakkospaikalle ja Arsihan siellä, anteeksi, Siekkisen Veinihän siellä on noussut kolmanneksi, eli Veini Siekkinen laskee kolmantena ja näin pudotettiin Antin Aho Jani siinä sitten tässä vaiheessa neljänneksi. Kolme parasta pääsee sieltä suoraan semifinaalitaisteluun ja kyllä vahvasti näyttää siltä, että Antin Aho Joni, Ketomäen Esa ja sitten Siekkisen Veini ovat ne tästä menevät tosiaan tuonne semifinaalitaisteluun.
Näin Viljanen, Siekkinen, Kapanen, Hautala, Ahvenkoski, Antinaho, ykkönen, kakkonen A-finaaliin, kolmonen, nelonen sijoitus lähtöön, muut vaikka pyttäriin tai makkaran syöttiin. Lähettäjällä vasen käsi ylhäällä. Tippure lähtää, sitten lähdetään ja tuota lähtöön välleen kerran Antinaho Joni, todella hienosti. No Joni kalusta tuntuu liikkuvan kyllä tosi mukavasti ja nyt on Siekkinen kakkosena, Kapanen menee siinä kolmannella paikalla, eli nyt Siekkinenkin tuntuu löytävän sitä mukavaa kulkua tuosta kalustosta, olisi kiinni tuossa A-finaalipaikassa, jos pystyy Kapasen pitämään. Nyt on muuten mielenkiintoista seurata, että pystyykö tuo kokenut kettu Siekkinen pitämään toisen kokeneen ketun ja ähtärinähelyksen etuveton kartan luokan voittajan Kapasen Heikin kattoaan oman kaverinen takanaan siellä. Tuleeko sieltä numero 79 Viljasen Niko kuin varkain sitten vielä tuolta takaa? Mene tiedä. Tuossa esiintyissä niin on kulkuja, mutta niin tuttu olevan Kapasen Heikin kastoan urheilua. Te olette Vikkereisin peukeottia vievän kaverin ajokissakin ja pikkusen siellä meinataan pitkäksi vetää. Ja kyllä sinne yksi meni tuonne penkkaan, eli no penkat on kuitenkin, vaikka ne on hiekkaa, niin se on semmoinen aika äkki pysäys. Eli siinä kyllä vähän aikaa saatetaan kimeällä äänellä puhua, kun ruutulippu odottaa ja se odottaa siellä Antinahon Joni ja ykkössijalla suoraan tänne semifinaaliin. Nyt tästä semifinaalin lähdön voitolla A-finaaliin. Siekkinen menee siitä myöskin A-finaaliin ja sitten Kapanen ja numero 50 Ahvenkosken Artsi Vijärven Volvo-kuljettaja menevät siitä tuonne sijoituslähtöön. A-finaali, kolme kierrosta, etuveto kardaani luokka. Mäkinen, Ketomäki, Viljanen, Antinahon Mika, Siekkisen Veini, Antinahon Joni, Antinahon Jani siellä paikalla. Kolme kierrosta, hetken päästä tiedetään kuka on numero uno etuveto kardaani luokassa, etuveto kardaanissa tässä viispiikkinen kilpailu. Se lippu elättää ja näin sieltä lähtee numero jälleen kerran todella hienosti. Kumppana tuolla Antinahon Jonilla. Joni ottaa ja nyt siellä pannaan pakkaa kasaan. Siellä pannaan vähän hommaa rattaliksi, mutta kaikki pysyvät pyöriksi. Pyörillään kuitenkin onneksi. Ja näin numero 26. Ketomäen Esa on noussut kakkospaikalle ja Siekkisen Veini laskee siellä kolmantena menemään. Eli näin mennään siellä Antinahon Jonin johdolla. Joni on tehnyt hienoa työtä. Kaksi ykkössijaa jo etuveto kardaanin luokassa. Onko tästä tulossa kolmas ykkössija? Hyvin kulkee kalusto, todella nätisti kaveri vie sitä, tosi hienosti, hienoilla linjoilla, rauhallisen, nopeilla, jouhevilla ajelusioilla painetaan siellä menemään ja laskee siinä kolmannella sijalla, eli Siekkisen Veini on siinä kolmantena. Neljäntenä tulee numero 5-3, eli Viljasen Jaakko Lapuan urheilulaatoille. PRP pysyy tuo hänen ajokkinsa ja kyllä siellä nyt sitten yrittää haastaa Ketomäen Esa kovasti tuota Antinahon Joni. Ja nyt ei Jonilla ole varaa minkäänlaisiin virheisiin tai sieltä sivaltaa kuin piiska tuo Ketomäen Esa tuonne rinnalle. Nyt ei passaa mennä pitkäksi. Nyt ei passaa rymistellä siellä liikoja. Siellä on myöskin vaarallinen reitti. Kolmannella sijalla siinä on kuitenkin jo melkoista hajurakoa. Se kyllä hakee hirveätä vauhtia tuo Ketomäen Esa tuonne. On ihan takanurkassa kiinni jo, Antinahon Jonin takanurkassa kiinni. Joni tulee kuitenkin erittäin rauhallisilla, mutta nopeilla linjoilla sieltä. Ei jätä minkäänlaista mahdollisuutta ohitusyritykseen. Lähteekö siellä Ketomäki yrittämään ulkoa ohi? Ei, kyllä siinä tullaan niin tarkalla ajolinjalla kuin olla ja voi sinne. Ei Helsingin Sanomien sunnuntain numero välttämättä väliin mahdu tuonne penkan väliin. Ja raikuvat aplodit siellä Jonille. Joni ajoi hienosti. Siekkisen Veini oli siinä kolmantena. Tässä nyt oli tuo kolmen kärki, kun etuveto kardaaniluokkaan ajettu.